yhdistyksen isänpäiväkonserttiin juhlimaan isää kanssamme. Konsertin teemalla Turvallinen isä haluamme nostaa esiin isän tärkeää roolia perheessä. Ja aika mielenkiintoista, että vuosi syntymäni jälkeen täytyy perustaa turvakoti. Täytyykin ruveta Tampereen historiaa tutkia, mitä kaikkea muuta on ollut sen jälkeen perustamaan. No, ainakin poliisilaitoksen laajemmin. Nyt me lähdemme tämänpäiväiseen iltapäivän ohjelmaosuuteen ja aivan ensimmäiseksi aivan ansiosta pääsee tämän tilaisuuden avaamaan Kalevanpuiston koulun oppilaiden bändi, joka on Kalevan Salama. Esittävät meille 4 kappaletta. Ensin tulee Hyvää yötä ja huomenta, sitten Hetkilyö, Pikkuveli ja viimeinen. Tervetuloa! Onko